Terve! Nyt lähdetään tonttujen kanssa kauhatanssiin. Eikä haittaa, vaikka sulle ei olisi kauhoja. Tähän kelpaa vaikka tussikynät, värikynät tai ihan vaikka omat taputussormet tai kädet. Ja ilmankin pärjäät. Kauhatanssissa tehdään näin. Tulee askel, askel, tömistys, kop, kop, kop. Siis askel vähän eteenpäin. Eli askel, askel, töm, töm, koputus ja taaksepäin. Askel, askel, töm, töm, koputus. Kokeillaan uudestaan. Askel, askel, töm, töm, koputus. Askel, askel, töm, töm, koputus. Sitten tehdään pyöriminenkin. Eli ympäri ja ympäri. Töm, töm, koputus. Kokeillaan uudestaan. Ympäri ja ympäri. Töm, töm, koputus. Eikä haittaa, jos nämä on sulle liian vaikeita. Keksi sitten itse jotain ja ehkä joku päivä nääkin sitten opit. Tässä on vähän nyt haastetta isommille tonttusille, mutta hei, nyt lähdetään tonttujen kanssa kauhatanssiin. Rits rats! Ensin pyöritään piirissä. Suunta vaihtuu, hop! Askeleet eteenpäin. Askel, askel, töm, töm, koputus. Askel, askel, töm, töm. Jo ympäri. Ympäri ja ympäri. Töm, töm, koputus. Ympäri ja ympäri. Töm, töm, koputus. Niin, alkaa alusta piiri pyörii. Töm, töm, koputus. Askel, askel, töm, töm, koputus. Ympäri.